Morjes, morjes. Tällä videolla tullaan ajamaan sellaisessa paikassa, missä mä oon halunnut aina ajaa. Vaasalampia, Vaasalampia, huvipuisto mahtava. Perheen naurava sinne tahto aina lomalla. Tropiklandia, Tropiklandia, vesipuisto loistuva. Alta liukku ja kaikki vesivedon unelma. On puhaa mukavaa ja se meitä kiinnostaa. On aikuisia ja lapsia, se on Vaasalampia. Vaasalandia. Käytiin kuvaamassa ehkä joskus 2012-2013 mun Toyota Mark 2, ton näköinen peli. Käytiin kuvaamassa Vaasalandialle ja siitä idea on tullut, että olisi hieno joskus päästä sinne vetämään. Aina tulee tällaisia jenkkejä täällä pöristelemään. Olisi hieno päästä Vaasalandialle vetämään, jotenka nyt nykyiselle Graffitilandialle niin päästään vetämään. Ai. Katsotaan seuraavana vähän behind the skenesi ja loppuun sitten toi valmis pätkä, minkä Björni teki. Jotenka ei muuta kuin tsiikaamaan sitä. Terve! Nyt tulee mielenkiintoinen video. Kattokas mitä on taustalla. Vaasalandia. Vanha Vaasalandia. Huvipuistolaitteita ei oo enää. On tuolla toi, mikä Tukkijoki vielä. Mutta tää on nykyään Vaasa Graffittilandia. Mennään moikkaamaan näitä, ketä tätä pitää ja katsotaan. Ehkä me sudittais täällä vaikka, tuolla sisäpuolella. Tsiikataan. Kattokaa. Aika magee. Aika magee mesta. Ei tää nyt mikään maailman isoin alue on, missä pitäis ajaa, mutta katsotaan nyt kun löydetään pääjehu jostain täältä. Mulla on ollut haaveena aika kauan itse asiassa, että täällä pääsis ajamaan. Ja nyt se tulee olemaan todellisuutta. Hei, tehdään sellainen pieni. Te kaikki, ketä ette ole tilannut kanavaa, niin käykää klikkas klik. Joku YouTube tää laittaisi varmaan hienosti tää klik. Mut vaikka videon jälkeen tai heti tai mitenkä nämä hommat nyt taas toimiikaan, niin dikkaa ja kommentoi, mitä loppukaudesta haluat nähdä. Varmasti kuvataan jokainen kisa, Epua Driftingi, Venetsia, jos mut kutsutaan, niin Porvoo ja SM-finaalit. Mut haluatko sä nähdä jotain muuta? En tiedä mitä. Esitelläänkö Kilpuri? Se on joskus esitelty. Mut pitäisikö esitellä Puumalan poliisimersu, eli tämä, mikä koki aika kovat syksyllä, mut nyt se alkaa olla iskus. Haluaisitko nähdä, kuinka se menee radalla ja Puumala on sitä viritellyt. Paina kommenttia kenttää ja ei muuta kuin jatketaan video.
on helpoimmat kuvattu. Seuraavasta mä en oo kyllä yhtään varma. Tää kolmion muotoinen, joka on aika tiukka, niin katsotaan nyt saataisko siitä pyöräytettyä ympäri. Leikataan sitten hienosti editointiin, jos ei muuta kulma kulmalla. Muutenhan täällä on ollut ihan hyvin tilanne. No, paha lampi, että kyllä ei onneksi ole kesän kuumin päivä, mutta hauskaa on. Katsotaan mitä tulee. Mainostauko. Muista kaukonen66.fi kautta kauppa. Sieltä lätsät, löytyy T-paidat, värikkäämmät tästä T-paidat, lastenpaidat, värikkäät lippikset ja aurinkolasit. Käy tilaamassa, niin samalla tuet mun loppukautta. Kiitos. Thank you.
Noni. Sellainen video sitten tällä kertaa. Ei muuta kuin kanava haltuu, kommentoi, kysele jotain. Ja seuraava kilpailu 21.8. Seinäjoki Epua Drifting. Paikkana Seinäjoki. Aika helppo. Hei. Ei muuta, eti Facebookista ja käy ostaas lippukaupasta liput. Ei se ole lippukauppa, se on joku tapahtumakauppa. Tohon tulee linkki, tai mistä voitte tilata. Tää on kyllä niin ammattimaisia nää mun videot aina, mut hei, ei anneta se haitata. Nähdään Seinäjoella, ja jos et tuu Seinäjoelle, niin viikon päästä siitä Kokkolassa. Morjes! Oh,